Saatana, vittu, hiiri, vittu, mies, matto, neijäs, vittu. Lopu kesken. Miten vittu on tää s***? Poja. CCCP. Tuonne Neuvostoliitto. Kato, Kärjä, kato, Fortnite all over again, kato, kato. Kato! Kato, Fortnite all over again. Don't do it. Eikö kerää? Pusketaan, hän on tossa ulkona, mennään, let's go, let's go. Tää on se trappi. Mennään takaisin vessaan. Mennään takaisin. Tää on muuten aika homo. Ei, tää on hyvä taakse, kaikki muutkin tekee näin. Jumalauta. Ei haittaa. Miksi ei hengitä mykki? Tapaa. Mä tarvitsen aurinko luota joltain. Auto! Eiku mitä? Auto! Siis piti huutaa auta. Ja sit piti sanoa, toi on meidän, niin tuli vaan auto. Tässä se näkyy. Tässä jää.